Berliinistä on niin monta kebappivideoa tehty, että ne mä jätän nyt rauhaa. Mutta mä ajattelin selvittää, mistä saa Berliinin parhaan currywurstin. Aloitetaan ketjuravintola Karri 36. Tää kioski on tässä Hardenbergplatzilla. Eläintarhan ja Zoologischer-Gartenin aseman vieressä. Tää on lähinnä turistipaikka, eikä mikään autenttinen currywurst-kioski, mutta jostain se nyt pitää alkaa. Mä ajattelin arvostella kouluarvosanoin 4–10. Makkaran, perunat, kastikkeen ja majoneesinkin, joka kuuluu ehdottomasti currywurst-annokseen. Ensimmäinen maistuu aina parhaalle. No niin, mitä hän sanoisi? Tästä nyt tulee verrokki sitten kaikille muille. Ihan täysiä pisteitä nyt ei voi heti antaa. Makkara oli ihan hyvä. Annetaan 8. Kastike. Tai no otetaan ne perunat ensin siihen. Perunat, vähän kuivat. Perunat saa 7. Kastike, peruskastike 8. Majoneesi, perusmajoneesi 8. Lähdetään sillä. Currywursthan on siis saksalainen ja ennen kaikkea berliiniläinen ruoka. Sen tiemmä kehitti Herta Heuver-niminen berliiniläisrouva vuonna 1949. En tiedä lausuinko nimen oikein, mutta Hertta-rouva kuitenkin sekoitti tomaattipyreetä, brittisotilaita saatua Worcestersaucea ja karrijauhetta. Teki niistä kastikkeen ja alkoi tarjota grillatun makkaran kanssa. Ja siinä se klassikko oli. Minä sen sijaan olen Alexanderplatzilla. Täällä on Curry Inn-niminen currywurst-kioski. Mennään testaan. Siihenhän se tuli. Maistetaan. Perunat ainakin on parempia kuin edellisessä. Se oli semmonen. Joo, annos oli iso, mutta ei anneta sen hämätä. Mulla vaan laatu ratkaisee. Makkara, mä annan 7. Perunat oli parempia, mutta tosi suolasia. Mä pudotan senkin 7. Kastike oli jotenkin ihmeellisen makeeta, tosi makeeta. Mä en oikein siitä tykännyt, se saa 6. Ja majoneesi oli perusmajoneesi, sille 8.
Nyt ollaan täällä Gesundbrunnenin asemalla. Usein hyvin rauhattomallakin Gesundbrunnenin asemalla. Täällä maahanmuuttajat ottaa monesti yhteen. Mutta täällä on monien mielestä yksi Berliinin parhaista ja aidoimmistakin currywurst-kioskeista. Currybaude. Mennään testaan. Heti Berliinin muurin murtumisen jälkeen entinen teurastaja avasi tämän kioskin. Ja sama mies pitää tätä edelleen, jos vaan sattuu olemaan työvuorossa. Nyt ei kyllä sattunut. Sillä on ihan oma salainen makkararesepti. Ja myös ketsuppi on sen omalla reseptillä tehty. Odotukset on kovat. Maistetaan. Se oli hyvä. Erittäin hyvä. Makkara oli semmonen napakka, maukas. Mä annan 10. Perunat rapeet, mutta sisältä pehmeät. Erittäin hyvät perunakki. 9. Kastike oli hyvä. Se oli vähän tulinenkin. Mä annan sillekin 9. Ja majoneesikin oli vähän erilainen. Sekin oli vähän semmonen ehkä itse tehdyn tuntunen. Mä annan sillekin 9. Tää oli hyvä paikka. Karrikeule. Tätä pitää veljespari, joiden vanhemmat on kroatialaisia maahanmuuttajia. Mutta veljekset on syntynyt täällä ja asunut koko ikänsä tässä Müllerstrassella. Näilläkin on ihan oma makkararesepti ja maussa pitäisi muutenkin olla vähän semmonen kroatialainen twisti. Ehkä vähän erilainen currywurst-paikka. Currywurst-annoksen voi tietysti ranskalaisten sijaan tilata vaikka leivällä tai ilman mitään. Pelkkä makkara ja kastike. Mutta mä menen nyt ranskalaisilla loppuun asti. Dankeschön. Bitteschön, guten Appetit, mein Freund. Thank you. Welcome. Siihen se tuli. Käydään kiinni avoimin mielin. On hyvä tää. Erittäin hyvä. Oh. Täällä kysyttiin, haluaako makkaran kuoren kanssa vai ilman. Otin kuoren kanssa. Se oli siinä. Kyllä oli hyvä. Makkara oli tosi hyvä. Ilman muuta 10. Perunat oli tosi hyviä. Niin kuin tosi hyviä. 10. Kastike oli ehdottomasti paras tähän mennessä. Sillekin on pakko antaa 10. Majoneesi nyt oli perusmajoneesia, niin sille 8. Mä olen Osloer-strassella. Tässä on keskellä risteystä kioski. Curry und chili. Tää on siitä erikoinen currywurst-paikka, että täällä joka annokseen laitetaan chilikastiketta. Täällä saa itse valita kuinka tulisen soosi haluaa. 1–10. Mutta se menee oikeastaan 3 jo tosi tuliseksi.
Näissä on se tulisuusaste ilmoitettu Scovillen asteikolla. 3:ssakin on liki 80 000 Scovilleen. 6:ssa 500 000 ja 10:ssä 7,7 miljoonaa. Eihän semmosia ihminen pysty syömään. Kyllä mä jonkun verran chiliä pystyn syömään, mutta mullahan menee loma pilalle, jos mä nyt jotain tosi tulisia kastikkeita alan vetää. Ei. Taidan mennä 2:lla. Vai ottaisiko sen 3:n? No mennään 3:lla. Onhan siinäkin se 80 000. No niin. 77 000 Scovilleen. Katsotaan kuinka mun käy. Joo. Kyllä siinä niinku potkua on. Mutta ehkä se on syötävissä. Täällä olisi tämmönen Hall of Famekin. Noin. Ei ollut kyllä liian tulinen. Ois voinut mennä vaikka 4:lla, ehkä 5:llakin. Mä oletin, että tommonen 80 000 on paljon, mutta ei se nyt sitten ollut. Ihan ok, ei paha. Makkara oli ihan hyvä. Sille mä annan 9. Perunat oli huonot. Ohuita, kovia. Niinku tosi huonot perunat. 5. Kastike. Ei sekään nyt mikään häppönen ollut. 7. Majoneesi, perusmajoneesi, sille 8. Jäppiset tuossa viereisessä pöydässä kyseli multa, että millä levelillä mä otin sen, niin valehtelin saatana, että 6:lla. Ettei ne pidä mua ihan neitinä. Ne vetää 8:lla. Berliinissä toimi liki 10 vuotta maailman ainoa Currywurst-museo. Yli 300 000 kävijää vuosittain, mutta silti se suljettiin vuonna 2018. Eli museoon ei nyt enää päästä, mutta mä olen nyt Oranienburger Strassella. Täällä on Kari 61. Se on perheyritys. Ja mainostaa, että mitään raaka-aineita ei pakasteta. Kaikki tulee tuoreena kioskille. Jonokin näyttäisi olevan sen mukana. No niin, kyllä mä tätäkin odotan innolla. Aletaan paalaa. Kysy haluanko chiliä. Otin chilillä aika tiukkaa. Kyllähän ne aina hyviä on, mutta ei tää ihan kärkeen kyllä mennyt. Makkara oli ihan hyvä, rapsakka makkara, 9. Perunat oli ihan hyviä, rapeita, sisältä pehmeitä, 9. Kastike oli vähän huono. Semmonen niinku huonoa ketsuppia olisi syönyt ja siinä se vähän jotain chiliä seassa. 7. Perusmajoneesi sille 8.
Autonvalmistaja Volkswagen harjoittaa myös elintarviketeollisuutta. Sillä on autotehtaan yhteydessä oma currywurst-yksikkönsä. Yksikön tuotanto on noin 7 miljoonaa makkaraa vuodessa, mikä tekee currywurstista Volkswagenin myydyimmän tuotteen. Ainakin muutama vuosi sitten oli näin. Mulla on ihan uusia tilastoja ole saatavissa. Eikä tässä nyt Volkkarin tehtaille olla muutenkaan lähdössä, vaan ollaan aivan tässä Eberswalder Strassen metroaseman alapuolella. Täällä on kuuluisa myös Saksan entisen liittokanslerin Gerhard Schröderin suosikki currywurst-paikka, Konnopkes Imbiss. Tämä oli myös ensimmäinen itäsaksalainen kioski, joka alkoi myymään currywurstia. Se tapahtui vuonna 1960, reilut 10 vuotta länttä myöhemmin. No niin. Tää on nyt sitten samalla viimeinen makkara, mitä mä tällä reissulla syön. Kyllä, kyllä. Metrot ja ratikat menee koko ajan tästä päältä ja edestä ja joka puolelta. Karmea meteli. Se oli siinä. Arvosanat. Makkara oli vähän erikoinen. Mä en oikein tykännyt siitä. Mä joudun antaa ihan 7 sille. Perunat oli hyvät. Perunoille mä annan 9. Kastike. Se oli ihan pelkkä ketsuppi ja siinä karrijauhe päällä, niin kuin se nyt varmaan suurimmassa osassa paikoista onkin, mutta vähän kaipaisi siihen kyllä jotain. No, kastike oli huono. 7. Majoneesi, niin kuin tässä nyt on tavaksi tullut, niin perusmajoneesi 8. Seitsemässä paikassa tuli syötyä. 2 sieltä nousi ylitten muiden. Kari Paude ja Karri Keule. Ja voittaja oli hiuksen hienolla erolla Karri Keule. Pistetään ne nyt kaikki järjestyksessä tohon noin. Ja tää oli tätä myöten tässä. Minä lähden nyt Dönerille. Kiitos, tilaa kanava, moi!